Mä ihan oikeasti luulin, että mä koskaan pääsis vallottaa vuoria ja tuntureita ja laskemaan hiljaisuudessa ja koskemattomuudessa, jotenkin kokemaan sitä kaikkea ylhyyttä kaukana kaikista rinnekeskuksista. Mä jotenkin ajattelin, että mä en ole tarpeeksi hyvä, tai sitten kun mä sain vauvan, että mut sullottaisi jonkin äidiboksiin ja mä hukkaisin kokonaan itseni. Onneksi mä olin niin väärässä. Mä halusin tosi paljon päästä takamaastoon, kokemaan tämän kaiken. Ja mulla oli jotenkin niin vahva fiilis siitä, että jos mä jotain haluan, niin mä oikeasti saan sen. Ja mä sain sen. Mun mielestä tänne on kaikki vapaita tulemaan, oppimaan ja opettelemaan, kokemaan tätä rauhaa ja tyyneyttä ja kauneutta, totta kai turvallisuus huomioiden. Oikeesti, ei jumalauta, mä en jaksa. Tervetuloa paratiisiin. Mut tällaista tää nyt on. Oikeesti halvalla, niinku, jos ei oo rahaa parempaa kuin tähän, ei oo rahaa parempaa kuin tähän. Niin, villasukkakin on hävinnyt. Mitä että? Mikä on hukas? Otsalamppu. Miten se on hukas? No kun mä käytin sitä ja se on laitettu taas johonkin, mä laitoin sen, en muista mihin. Itse et laittanut yhtään minnekään. Häh? Että itse et ole laittanut yhtään minnekään. Ei vittu! Että meidänkö syytä tämäkin on? Ei kun mä mietin vaan, että Yhtään marppyrinä ei oo siinä. en mä tarkoittanut, että sitä ja se on nyt laitettu jonnekin. ei kun mä tarkoitin niinku itteeni. Oliko se paha tilanne? Mitä? Että kun mä löysin sitä otsalamppua. Mä voin oikeesti tästä laittaa myös ne omatuntuvat. No kun voit sä näyttää? Voit sä please auttaa mua eteen, kun sulla on ainut kyllä oot sä pöllili mun otsalampun? Sitten se löysi. Nyt mä oon taas tyytyväinen. Mut sitten, nyt mulla on seuraava ongelma. Se villasukka ei ole vieläkään löytynyt. Hei ihan oikeesti. Laskukamat. Jokainen laittaa omat kuoret, topat, untsikat ja reput niin kuin omille. Et tossa on niin kuin mun paikka, tuolla on sun paikka ja Fialla on tossa. Niin. Onko niin kuin mitään ideaa? Ei. Ei. Ei se varmaan. Mutta nythän on kaikki ihan sekaisin, niin me pitää alkaa nyt järjestelemään niitä. Hei! Tuleeko tässä jotain luonnossa? Ei, oliko tää mun hommasarja? Mulla tuli ujopissa. Pis, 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 pis. Mun mielestä tässä on joku P-paikka. Kato, tossakin lähtee joku tie. Joo, kyllä sinne varmasti saa johonkin. Okei, onko se sit se? Joo, tää on huomisen plääni. Toki katsotaan vielä huominen sää ja tehdään sit aina sen pohjalta arvio ja näin, mutta Huomenna kello 9. Huomenna kello 9 lähtö, Fia. No niin, mennään nukkumaan. nyt nukkumaan. Bye bye! Hyvää yötä, kauniita unia. Valot kiinni nyt, hop! Mä aloitin 8-vuotiaana laskea. Mä muistan, että mä halusin mennä siis lautailukouluun. Mun perheessä ei ollut mitään laskutaustaa, mutta mulla oli vaan semmoinen olo, että toi näyttää siistiltä. Sitten mä aloitin surfiharrastuksen, priorisoin surfia täysin. Sitten elämä tapahtui, mä tulin raskaaksi, mulle tuli vauva. Samaan aikaan tuli korona, tuli kaikki sulut, ei päässyt enää surffaamaan ja tuli sellainen hirveä tyhjiö. Sitten mä muistin, että ai niin, että mähän osaan laskea. Me laitetaan rock'n'rollia. Mä oon siis luonnostani tosi arka ja mä oon niin monesti miettinyt sitä, että mikä siinä on, että mä aina hakeudun tämmöisten extreme-lajien pariin, mutta ehkä se on se just juttu, mikä siinä kiehtookin. Suikaleet. Mä muistan esim. Ekoja kertoja Norjassa, kun mä vaan itkin ja kiipesin jotain vuorta ylös ja sitten muut vaan meni ilman mitään ongelmaa ja mä mietin, että tää on vaan niin pelottavaa ja pystynkö mä tähän niin koskaan.
Mun korkean paikan kammo vaikuttaa vapaalaskuun siten, että mä tarvin enemmän aikaa siellä tuntureilla ja vuorilla. Eli mä saatan tarvita semmoista hengitteluaikaa ja varmisteluja vaikka kavereilta tai muuta, että mä en tipaha sinne mereen, mitä esimerkiksi alkuaikoina oli, kun mulla pelotti se, että jos mä olin jossain vähän jyrkemmällä seinämällä tai muuta vastaavaa, että jos mä kaadun, niin mä valun sinne mereen asti. Nykyään mä pystyn jo kiipeämään ja laskemaan niitä vuoria ja tuntureita ilman itkuja. Tosin en aina. Mä haluan inspiroida kaikkia muitakin arkajalkoja, että sä pystyt ihan hyvin harrastamaan tätä lajia. Se arkuus voi olla myös sun supervoima tässä lajissa, koska on hyvä, että sä mietit, mitä sä teet ja miksi. Paras laskupäivä on ollut semmonen, että sä pääset turvallisesti kotiin. Johanna. Mutta oli tosi hyvä yö. Niin oli, mulla oli ihan sika hyvä. Siis niinku ekkaa kertaa mä sain jotenkin liikuttua. Se on johtuu myös siitä, kun tässä on tää. Jep. Ja sitten kun Fian pää oli tuolla. Se ei oikein suoraksi. Ja sit nyt ainakaan vielä. Mulla on siis joka päivä särkynyt päätä, mutta nyt ei niinkö vaikuttaa siltä, että ei ainakaan vielä. Tai juo vettä ja toivoa paremmin. Jumalauta. Noi. Jos olisi sen jotain muuta iltapäivällä kuin sipsejä, niin voisi olla vähän eri meininki. On kyllä hullu nälkä. Ei vittu, oikeesti tajus sitten mikään silleen, että näin kokkaat luonnossa vittu video. Tämä on laskudokumentti. Huomenta. Oi saatana. 1, 2, 3. Niin mä oon suikattanut kaikki valmiiksi ja puurohiutaleetkin on täällä kahvissa pehmenemässä, niin ei muuta kuin huivia ja... No huhhuh. Mä oon vaan niin onnellinen, että mä lähdin tämän lajin perään, vaikka mä en ollut enkä oo mikään pro. Siis nää on leikattu huonosti nää mun. Musta tuntuu, että ne menee aina niin, tai sit laittajassahan ei oo vika. Musta varma, että ei oo käyttäjäperäinen ongelma. Ei oo käyttäjäperäinen ongelma. Ei voi olla, kattokaa nyt. On sen tää diplomi-insinööri kyseessä. Mä oon jumalata koulut käynyt, niin kyllä yhdet skinit ja lipstakkelit pitäisi olla laitettu, mutta se ei ole aina niin helppoa. Ja vaikka se elämäntilanne on ollut haastava, mä oon pienen lapsen yksinhuoltaja ja olisi ollut niin helppo sanoa, että ei tää on mahdollista mulle. Mutta mun mielestä kaikki on mahdollista, jos vaan jaksaa vähän säätää. Mä oon valmis siihen, jos mä vaan saan tehdä tätä ja se on ollut kaikki sen arvosta. Tää laji on antanut mulle niin paljon. Mä oon päässyt näkemään semmosia paikkoja, mitä mä en edes koskaan pystynyt muuten näkemään. Mä oon tavannut uusia ihmisiä, saanut uusia ystäviä. Mä en vaihtaisi mitään pois. Mä oon kotoisin Kuusamosta ja mun kotikeskus on Ruka. Ja Rukalla on aina ollut laskeminen hyvin parkkikeskeistä. Ja mä pitkään ajattelin silloin nuorempana ja ehkä vanhempanakin, että niin se lumilautailu ei voi olla mitään muuta kuin sen parkin laskemista. Ja sitten mä mietin just sen mun arkuuden takia, että mä en halua tehdä sitä, että miten mä voisin kehittyä muuten laskijana. Ja sitten mä päädyin ehkä oikeaan seuraan ja oikeisten ihmisten pariin myöskin ja sitä kautta mä löysin sen vapaalaskun, että se oli semmoinen luonnollinen siirtymä ja myöskin se luonto- ja retkeilyaspekti on ollut aina mulle tosi tärkeä. Mä koen, että siellä vuorilla ja tuntureilla täytyy olla täysin läsnä, sä et voi miettiä mitään muuta ja omasta arjesta se välillä puuttuu. Siitä tulee se nollaus ja tyhjennys, mitä vapaalasku mulle antaa ja sitä kautta parempi meikä. Noniin, nyt se kuvaa. Sitä jotenkin helposti laittaa itsensä johonkin boksiin, missä on rajat omalle tekemiselle ja pystyvyydelle, eikä sit ole välttämättä rohkeutta tai ymmärrystäkään siihen, että ne rajat on mun itseni luomat, ei muiden. Mä haluaisin jotenkin olla esimerkki mun kaltaisille ihmisille, äideille, aikuisille naisille, että tää on mahdollista. Mä haaveilen siitä, että mä saisin laskea kaikissa maailman kolkissa mun lapsen kanssa, ja nyt kun mä oon sanonut sen ääneen, niin se tulee tapahtua.